Joo. Sitä voi vettä sateelle ja joo. Tälleen. Tiedätkö ritsi, mikä tuo ritsi onkaan, Risto? En ole psykoosissa. Kyllä mä tiedän, mikä on psykoosi. Mutta kun en ole valitettavasti. Voit jättää minut jo rauhaan. Häppäsen kanavaltaan poikkeen. Ärsytät ihan tahallaan vaan päivien ja tälleen. Mutta pyrissä tänne aloittaa taas siivumman varastoon. Ja tälleen. Mutta palataan minut jälkeen. Moikka!